Kirjassani Finnish Americans in War and Peace kerrotaan eräiden Amerikan suomalaisten elämästä ja toimista Suomessa ja Yhdysvalloissa. Yhdysvaltojen lehdistö suhtautui talvisodan aikana suomalaisiin erittäin myönteisesti. Talvisotaan lähti Amerikasta vajaat 400 vapaaehtoista, joista valtaosa oli suomalaista sukuperää. Heistä kaatui 8. Puna-armeijaan oli myöskin otettu Amerikan suomalaisia, jotka oli muuttaneet Neuvostoliittoon. Heitä kaatui 5, joten yhteensä 13 Amerikan suomalaista kaatui talvisodassa. Kun sitten neuvostoarmeija eteni, tehtiin Yhdysvaltojen kongressissa aika merkittävä lakiehdotus. Mikäli lakiehdotus olisi mennyt läpi, olisi koko Suomen väestö kutsuttu Yhdysvaltojen asukkaiksi. Ajateltiin, että mikäli Neuvostoliitto valloittaisi Suomen, voitaisiin suomalaiset kuljettaa Alaskaan Tananajoen laaksoon, joka on suurin piirtein Oulun korkeudella. Suomalaisille oli varattu 100 000 neliömailia, joka oli varsin suuri läntti. Se on 77% Suomen nykyisestä pinta-alasta, joten ahdasta ei olisi tullut. No, eihän sitä loppujen lopuksi tarvittu, kun Suomi säilytti itsenäisyytensä, mutta tässä on kartta, jossa voisi olla monen suomalaisen kotiseutu, mikäli talvisodan miehet ei olisi pistänyt niin hurjasti hanttiin. Jatkosodassa Neuvostokarjalaan muuttaneita Amerikan suomalaisia lähetettiin Suomeen vakoilijoina. He puhuivat suomea sujuvasti, mutta olivat kasvaneet Yhdysvalloissa ja Venäjällä, joten olivat tavallaan maattomia, joilla ei ollut mitään sympatioita Suomea kohtaan. Huonostihan siinä monien kävi. Juri Andropov sitä touhua pyöritti ja hän ei ilmeisesti välittänyt, kuinka vakoilijoiden kävi ja tulivatko takaisin miehiä riitti. Esimerkiksi siitä on eräs 4 miehen vakoilijaryhmä, joka tuli Äänesjärveen yli soutaen. Sää kylmeni, järvi jäätyi ja ruoka loppui. Vakoilijat oli seuranneet liikennettä erään maantien varrella ja radioineet tiedot eteenpäin. Ilmeisesti venäläiset oli saanut ne tiedot, mitä he tarvitsivat, koska ei huoltaneet miehiä. 2 miehistä puhui suomea, toiset 2 oli venäläisiä. Yksi suomea puhuvista oli Amerikan suomalainen. Tilanne oli mitä karmein ja lopuksi venäläiset tuli murhatuksi ja heidät syötiin. Vakoilijat saatiin kiinni suomalaisten toimesta ja vaikka vakoilun lisäksi oli 2 ihmistä murhattu, niin Amerikan suomalainen säilytti henkensä. Mulla on semmoinen tunne, että hän kertoi kuulustelijoiden hieman enemmän kuin nimensä ja sotilasarvonsa. Hänet palautettiin sodan jälkeen Neuvostoliittoon. Venäläiset saivat sitten maistaa omia lääkkeitään, kun Frank Freeberry tuli Helsinkiin Central Intelligence Agencyn eli CIA:n paikallispäälliköksi. Hänen vanhempansa oli kotoisin Meri-Karvialta ja Frank oli syntynyt Yhdysvalloissa, mutta perheen kotikieli oli suomi, jota Frank puhui sujuvasti. Suomessa Freeberry oli hyvät suhteet suojeluspoliisin päällikköön ja puolustusvoimien tiedustelupäällikköön Lauri Sutelaan. Tietoja vaihdettiin puolin ja toisin. Sitten Freeberry vuokrasi Suomenlahdelta saaren, johon pistettiin kuunteluasema, jossa nauhoitettiin Neuvostoliiton radioliikennettä. Joulukuun 15. päivänä vuonna 1961 illalla soi Freeberryn ovikello. Oven takana oli KGB-majori Anatoli Golitsin vaimonsa ja 11-vuotiaan tyttärensä kanssa. Tuli sisään ja pyysi turvapaikkaa. Golitsin tiesi, että loikkarit ei Neuvostoliitossa kuole vanhuuden heikkouteen. Hän oli hermona ja vaati, että Suomesta on lähetettävä Pan Americanin Tukholman koneella, joka lähtisi parin tunnin sisällä. Kekkosen aikana otettiin Neuvostoliitosta loikanneet kiinni ja palautettiin takaisin Neuvostoliittoon. Golitsin tiesi, että vähän aiemmin oli Zargomister-niminen tiedemies, joka oli ollut vierailulla Suomessa, pyytänyt poliisilta turvapaikkaa. Hänet oli palautettu Venäjälle, jossa KGB kuulusteli häntä siihen malliin, että tiedemies kuoli kuulusteluun. Tästä ei tietenkään hiskuttukaan Suomessa, mutta KGB-miehenä Golitsin tiesi käytännön. Venäläisillähän on tapa ampua alle siviilikoneita, mikäli tarve vaatii. Ja Golitsin oli vakuuttunut, että hän on niin tärkeä viskaali, että näin tulee tapahtumaan, mikäli he eivät pääse maasta pois ennen kuin loikkaus havaitaan. Ja 2 tunnin sisällä Freeberry oli onnistunut saamaan väärennetyt henkilöllisyystodistukset
ja käteistä lippuja varten ja ajaa Golitsinit asunnostaan West Endistä Seutulaan. Siihen aikaan oli sellaisia lentokoneita, joissa oli raput pyrstön alla ja niitä pitkin Freeberg ja Golitsin hiipivät koneeseen, ettei muut matkustajat heitä huomaisi. Kone lähti liikkeelle, mutta sitten lyödään jarrut päälle. Nyt oli koneen takaosassa totisia naamoja, kun ovet avataan ja kenttähenkilö tulee suoraan heidän luoksensa. Ei siinä sen kummempia ollut kuin, että Golitsin oli hermostuksissaan jättänyt antamatta maihinnousukorttinsa portille. Freeberg saattoi Golitsinit Washingtoniin ja tuli parin viikon päästä takaisin Suomeen. Suomessa presidentti Kekkonen oli hermona. Hän oli yhdessä Nikita Khrushchevin kanssa järjestänyt kaikkien aikojen vaalitempauksen. Golitsin oli kertonut amerikkalaisille, että Kekkonen oli ollut KGB-agentti vuodesta 1948 ja että Neuvostoliitto halusi varmistaa Kekkosen uudelleen valinnan presidentiksi. He järjestivät Kekkosen myötävaikutuksella niin sanotun noottikriisin ennen vuoden 1962 vaaleja. Neuvostonootissa vaadittiin sotilaallisia neuvotteluja. Kekkonen menee tapaamaan Khrushchevia ja tultuaan takaisin lyö lisää löylyä peloittamalla radio- ja TV-puheessaan sodalla ja haudoilla. Mutta jos nyt suomalaiset olisi niin järkeviä, että äänestäisivät häntä, niin Khrushchev on luvannut siirtää toistaiseksi tulevaisuuteen sotilaalliset neuvottelut. Tästä ei vaalitempaukset paljon parane. Golitsin oli kertonut, että uhkaukset verellä ja hauduilla oli lavastusta, jolla saatiin kansa äänestämään Kekkosta. Tämä tieto plakkarissaan tuli Freeberg takaisin Suomeen ja yhdessä suurlähettiläs Bernard Gafflerin kanssa menivät kysymään Kekkoselta, että kuinka on. Kekkonen ei yrittänyt kieltää lavastusta. Sen jälkeen amerikkalaiset oivalsivat, että Kekkoseen ei voi luottaa ja muuttivat suhtautumistaan. Suomettuminen oli paljastettu. Lopuksi korostan, että ostakaa kirja, älkää odottako filmiä.